Rouva Hammarberg, miltä tuntuu olla suositun pop-idolin äiti? No kyllähän se tuntuu yhdellä ja toisella tavalla, mutta siinä nyt on monia puolia ja ehkä on vähän vaikeakin niitä perinpohjin ruveta tässä selvittelemään, mutta tässä nyt eletään jokapäiväistä elämää. Minä osaltani niin kuin ennenkin käyn työssä ja tulen työstä ja sitten hänkin käy työssä ja tulee työstä, mutta hän tulee vähän harvemmin kuin ennen. Ja minä olenkin ottanut sen kannan, että minä vaan kysyn, että milloin sinä tulet. Joo, että teidän elämänrytmiänne tämä Antin pinnalle pääsee ei ole millään tavalla muuttanut. No ei, ja kyllähän minulla olisi tietysti mielipiteitä, joita olisin hanakka hänelle lausumaan, mutta yritän vaan noin niin kuin myönteisesti seurata mukana ja sitten aina yritän antaa tunnustusta, kun katson, että hän sitä minun mielestäni ansaitsee. Miten varhain Antti on aloittanut musiikin ja laulun harrastuksensa? No kyllähän sen varhain kai aloitti ja hän aloitti oikeastaan lausumisella. Sellaisia pikkusia lastenrunoja, mitä lueskeltiin, niin niitä hän sitä laususkeli. Joo, puhekaan ei oikein vielä käynyt, kun hän lausuili. Ja sitten alkoi se lauleleminen ja vähitellen hän sitten siitä vakavasti paneutui asiaan. Hän lauleskeli noissa koulun juhlissa vähäsen ja esitti yksin laulua ja sillä lailla vähitellen kai on sitten sitä esiintymisvarmuuttakin kertynyt. Mutta kuitenkin armeijassa olonsa jälkeen hän vasta sen sellaisen esiintymisvarmuuden lopullisesti sai. Olisiko teillä mielessänne jokin hauska tapahtuma Antin lapsuudesta? Niin, kyllähän niitä on hauskoja tapahtumia kovasti. On vilkasta väkeä, niin sattuu melkein mitä hyvänsä. Mutta eräs niistä saattaisi olla tällainen. Hän oli kansakoulun aivan ensimmäisellä luokalla, niin kuin siihen aikaan sanottiin alakansakoulun ensimmäisellä luokalla. Ja se koulukin oli niin uutta ja mukavaa ja opettaja oli mukava ja kaikki oli niin myönteistä ja uutta. No sitten eräänä iltana minä näin pöydällä sitten sellaisen mukavan paketin ruskeasta käärepaperista. Se oli tehty ja paksua narua köytetty ympärille ja siinä oli tekstiäkin sitten. Juuri oli opittu kirjoittamaan, niin oli mukava sitten vähän kirjoitella. Siinä luki näin: Viojala. Ilmeisesti tytön nimi oli Viola. Ja melko varmasti olikin. Tässä minä lähetän sinulle paketin. Ja sitten siinä ajattelin, että onkohan hän nyt sitten oikeita tavaroita sinne pistänyt sinne pakettiin, ettei nyt olisi aivan kovin ihmeellistä siellä, taikka ehkä tärkeäätäkin. Sellaista, joka kuuluisi perheeseen ja jota ei nyt saisi noin vaan pois lahjoitella. Minä sitten illalla, kun hän oli nukkunut, niin otin sen paketin ja avasin ja ajattelin, täytyy kaikessa hiljaisuudessa vähän kurkistaa. Siellä oli sitten semmoinen kaunis paperikukkanen ja mikäli minä muistan, niin kuvakirja, joka oli moneen kertaan luettu ja joulukuusen koriste. Joo, se oli kaunis kyllä se koriste, värikäs. No sitten kului aikaa ja sitten minä kysyin, että kuule, mitenkäs nyt Viojala jakselee, että oletko sinä vielä käynyt häntä katsomassa ja no en minä nyt enää, kun
Viojalan äiti sanoi, että siinä on uhma-ikä, jos se vaikka rupeaa minua uhmaamaan. Onko kanssaihmistenne suhtautuminen millään tavalla muuttunut Antin pinnalle pääsyn jälkeen? No, ei sanottavasti. Mehän olemme täällä. Tämähän alkaa jo kohta olla minunkin kotikaupunkini ja Antinhan se ehdottomasti on. Ja hänelle hyvin rakas tämä paikkakunta. Mutta nyt siis täällä olevat tuttavani ja työtoverini, niin he ovat hyvin iloisia siitä, että hänellä nyt on ollut menestystä ja tuovat myöskin sen julki. Tässä kun juuri olin vähän matkoilla kesäloma-aikana ja niin vanhoja tuttavia tapaamaan ja siellä oli nuori polvi sitten jo ehtinyt, kun olin heitä viimeksi nähnyt tämän korkuisena, niin olivat jo sitten ehtineet teini-ikään, jos sanotaan. Ja sitten kun he eivät tietenkään muistaneet, että tällaista tätiä on olemassakaan, niin sitten minut esiteltiin heille, mutta ei enää sitten mainittukaan minun omaa nimeäni, niin sanottiin vain, että tässä on sitten Irvinin äiti. Pitääkö muuten julkisuudessa esitetty väite paikkansa, että Antti noin kuvainnollisesti nukkuisi setelipatjalla? Ei se pidä paikkaansa. Hänhän nyt, niin kuin suurin osa nuorista ihmisistä, niin alkoi omin voimin tämän uransa ja yritti sitten siinä hyvin tarmokkaasti niitä levytyksiä, niin kuin tiedätte, että se on erittäin tärkeä asia saada se ensimmäinen levy. Kyllä. Ja senhän hän sai vasta viime marraskuussa. Sen jälkeen sitten vasta alkaa niin kuin olla tulojakin paremmin, mutta ei mitenkään puolessa vuodessa voi vielä seteleistä tehdä patjaa. Eikä kahlata suomalaisissa seteleissä, niin kuin olen lukenut eräästä lehdestä.